Rupes keskellä yötä rengasjumppa. Aamulla olisi tarkoitus tää päivällä lähteä yks sua ylittää. Tämmönen kaikista karkein nappulakuvioinen rengas, mitä katulainen on. Vitaksen C02. Kello on 12:30 suurin piirtein yöllä nyt ei. Just otin ton vanhan renkaan irti. En olekin. Aika kulunut jo. Enä juuri mitään enää tee. Poltin ihan piruuttamisen ihan loppu. Siitäkin on video tulossa.